Tervetuloa takaisin mun kanavalle ja uuden videon pariin. Tällä videolla mä ajattelin esitellä sulle mun 2020 joululahjat, jotka mä sain liittyen tähän retkeilyautoon, missä tällä hetkellä ollaan. Suuri osa joulupaketeista oli ihania herkkupaketteja, jossa oli kaiken näköisiä vegaanisia suklaita ja kahveja ja kaakaoita ja mitä ikinä kaikkea. Herkkua, makadamian pähkinöljyä, kombuchaa ja kaikkea. Ja parit villasukat, jotka siis näin pakkastajilla talvisin, kun retkeiluautossa ollaan, on ihan niin kuin ehdottomasti käyttiksi. Mun siskot on neulonut niitä. Mutta oli muutama toivejoululahja, tai oikeastaan kaksi toivejoululahjaa, joita mulla oli. Ja kolmas, joka oli ylläri, jotka tässä on pääroolissa villasukkien lisäksi, koska oikeasti retkeiluautossa talvella villasukat on ihan must. Mut joo, ensimmäisenä mä toivoin siis herralta tänne retkeilyautoon tuohon keittiön laatikkoon tänne näin sellaista tietynlaista tilanjakajaa, tai miksi sitä sanotaankaan. Mä löysin internetin ihmeellisestä maailmasta siis tällaisen, mutta kun toi vetolaatikko on tosi pieni, 25 senttiä kertaa 34 senttiä, niin mikään tämmönen valmis tilanjakaja, laatikon jakaja ei mahtunut tietenkään tonne laatikkoon. Ja mä niin rakastuin tohon, minkä mä löysin netistä, koska siinä on tavallaan pistetty asioita hyvin paljon pieneen tilaan ja hyödynnetty myös korkeussuunnassa. Ja mä kysyinkin herralta, että osaisikohan se tehdä sen itse. Pyysin joululahjaksi, että hän nikkaroisi mulle tällaisen samanlaisen telineen puusta. Ja senhän hän tekikin. Tää on käytännössä melkein täysin liimaton. Mä vielä harkitsen, että onko mulla tarvetta jollain sävyttää tätä ja mikä se sävy on. Siis lähinnä mikä tuote, koska tähän tulee kuitenkin ruokailuvälineitä ja näin. Mut siis tällainen, johon saa sitten haarukat, veitset ja lusikat mahtumaan. Ja tää on ihan must, koska kun tuolla ei ole mitään tilan laatikon jakajaa tuolla vetolaatikossa, niin se näyttää tällä hetkellä täältä. Mäpä näytän. Näin. Siis sen voi järjestellä kyllä nätisti, kun on paikallaan, mutta vähän kun autolla ajat ja parista mutkasta, niin lopputulos on tää. Joten laatikon jakaja on ihan must olla. Joten laitetaan tää paikoilleen ja katsotaan sitten sen jälkeen, miltä tää laatikko näyttää. Ja nyt tää näyttää tällaiselta. Tässä on siis paljon enemmän kuin haarukat ja veitset, koska tää haarukat, veitset ja lusikat, koska mä tulin siihen tulokseen, että tässä on tilaa. Eli nyt jos otan tän täältä pois, niin tässä näkyy. Tässä on ensimmäisenä mun pikkulusikat, yksi on nyt käytössä. Sitten mä laitoin siihen viereen, kun jäi tilaa mun mittalusikat. Sitten seuraavana on haarukat, yksi on tiskissä neljästä ja sen vieressä on yksi on kiväärässä, on kuorimaveitsi ja tää mun kaasuhellan, mikä tää on tämmönen, tää näkyy sillä videolla, missä tämmönen ladattava sytytin mä hankin Klasulta. Sitten on mun neljä veistä, jonka vieressä on sitten mun vihannesveitsi, jota mä käytän sit kun mä leikkaan tomaattikurkkua ja sellaista. Ja sitten on lusikoiden paikkojen, isojen lusikoiden kanssa, ja niiden kanssa ei ole siis tosiaan mitään ylimääräistä. Sitten mulla on tosiaan, täällä jäi vielä tämmönen rakonen, niin siihen sopivasti mun juustohöylä, joka on siitä hyvä, että sit kun se, mä en pesä sitä joka käytön jälkeen, niin sit se ei sotke muita, kun se on tolleen. Ja sitten tänne jäi vielä tämmönen lokero, mikä voi sitten käyttää mihin ikinä haluaakaan. Ton kokonen, niin mulle se sopii täydellisesti siihen, että mä laitan mun desimitanilla esimerkiksi puuroa mittainen. Ja sit tänne jäi tänne loppuun. Tää on aika pieni laatikko. Täällä on mun isoveitsi, sakset, lasta, puukauha. Sellaisia ei ole kaikkia keittiötarvikkeita vielä täällä, mutta oon ostanut sen, tai sen mukaan tuonut oikeastaan kotona, mitä on tarvinnut. Ja sit täällä näkyy, että täällä on vielä ihan vähän tilaa. Mulla on tuolla veitsenterotin parit tulitikut ja tollaset. Ihan hirveesti tätä tilaa ei täällä oo. Että jonkunnäköistä järkkäilyä tai sellaista niinku tän tyylistä niinku tää, niin jotain haluan tähän tehdä. Mut se täytyy tehdä niin, että se ei ihan hirveesti vie tota syvyystilaa. Mut ihan sikanäppärä. Vehi ihan siis aivan loistava joululahja, koska tää siis säästi niin paljon tilaa tää keittiön, mikä tää,
tilanjako ja säilytyslokero, tai siis niinku, se näyttää tässä ehkä kaaukselta, mutta siis se toimii ihan sika hyvin. Siis aivan mahtava joululahja. Melko kätevä vehe, vaikka itse sanonkin. Jos oot samaa mieltä, niin paina mulle tosta alhaalta peukkua. Äläkä unohda myöskään laittaa kanavaa tilaukseen ja kellonkuvasta hälytyksiä päälle, niin saat sitten ilmoituksen aina kun multa uusi video tulee, jos tämmönen retkeilyauto sisältö sua kiinnostaa. Sitten toisena mä pyysin äitiltä yhtä joululahjaa, joka on ollut mun haluun listalla jo ikuisuuden. Ja siis se ei ollut kallis, se maksoi vaan muistaakseni 15 €, mutta mä en ole onnistunut hyväksyttää itselläni sen ostamista, koska oikeasti sitä ei tarvii mihinkään. Tai oikeastaan viime aikoina mulla on tullut tarve sille, jonka takia se olikin mun joululahjatoivelistalla, mutta koska se on kuitenkin enemmän kiva juttu kuin tarpeellinen, niin mä en ole itse sitä sen takia ostanut. Joten mä ajattelin, että se on ihan täydellinen joululahja. Ja se on Dymo. Tää on Klasulta ostettu, mä linkkaan sen tonne alas kuvausboksiin, jos haluat tietää, mutta siis täysin manuaalinen vehje, ja tämä sen takia, että jos oot kattonut mun sen videon, jossa mä esittelen kookosöljyä kauneudenhoidossa, ja mihin mä sitä käytän, niin siinä huomaat, että pari purkkia on ehkä aika samannäköisiä. Ja nää on tää. Mulla on tää siis sängyn luona, koska täällä on viileämpää, on mun dödö. Ja kuten näet, hän on kiinteetä kookosöljyä, vähän muutakin, mut kuitenkin. Ja sit mulla on vessassa toinen täällä, kun on niin paljon lämpimämpää, niin on kookosöljyä sit taas juoksevassa muodossa. Ja tää nyt on sinänsä helppo tunnistaa, koska mä pidän niitä eri paikoissa just sen takia, että toi dödö ei saa mennä juoksevaan muotoon, koska muuten ne aineet, mitä siellä on, niin erottuu toisistaan ja sitten se ei ole enää käyttis, koska niiden pitää olla sekaisin tietysti. Mutta ongelma onkin siinä, että jos mä oon jossain muualla retkellä kuin retkeilyautossa, esimerkiksi kun mä oon ollut mökillä, vaikka mä oon pistänyt noi erilaisiin pusseihin ja pistänyt mieleen, minkä näköiset pussit niin kuin kummassakin on, niin jossain vaiheessa mä onnistuin sekoittamaan ne. Ja no, sit mä laitan kainaloihin pelkkää kookosöljyä ja sit huomaan, kun mä vedän kasvoihin dödöä, niin mä en halunnut sitä tilannetta. Joten sen takia tää Dymo. Myöskin mä oon puhunut sillä yhdellä videolla, että mä haluisin sellaset suihkepullat, mitä Klasulla myydään. Niitä on vaan jossain Jumbossa, niitä ei vieläkään Helsingissä, mä en oo saanut aikaiseksi lähteä, että hakemaan niitä, mutta haluaisin tosiaan semmoset suihkepullot, jotta mun voi olla mun omat Epikka- ja ruokasuorapohjaiset puhdistusaineet, jotka mun on tarkoitus telineellä sitten laittaa tähän kiinni. Ja sama juttu niille, koska ne tulee ruskeisiin pulloihin, jossa on sisällä nestettä, joka käytännössä näyttää siltä, että molemmissa olisi vettä, vaikka toisessa olisi ruokasuora ja toisessa etikkaa, niin jotta ne ei mene keskenään sekaisin, niin niihin pitää pistää labelit, merkinnät. Tarrat, että mitä ne on. Ja sen takia on toi Dymo. Mun mä ajattelen, että mä nyt teidän kanssa tässä kun on, niin saman tien teen tällä Dymolla noihin dödöön ja kookosöljyyn tarrat. Dymoa kun käyttää, niin tää on tosiaan täysin manuaalinen. Ja jotta siitä tulee mahdollisimman hyvännäköinen sit tarrasta, niin mulla on ainakin ollut tapana aloittaa välilyönnillä. Ja sit täältä vaan painetaan näin. Ja sen jälkeen kirjoitetaan se, mitä halutaan. Eli jos me nyt kirjoitetaan vaikka, no, kirjoitetaan pelkkä kookos. No, pistetään kokonaan kookosöljy. Ja kun näitä kirjaimia tekee, niin jotta se lappu ei jää haaleeksi, niin pitää puristaa aika kovaa. Ja kaikkien kirjaimia pitää puristaa yhtä kovaa, jotta ne kirjaimet ei sit heittele niinku ylös alas siinä tarralla, vaan mahdollisimman niinku siistin näköinen. Niin kirjoitetaan nyt. Ja samaten kun lopetetaan, niin ehdottomasti kannattaa lopettaa välilyöntiin, jotta siihen jää kiva tyhjä tila sen sanan päätteeksi. Ja sitten täällä on erikseen vielä leikkuri, saksen kuvat, josta se leikataan. Noin. Ja sitten se tuli ulos. Kookos öljy. Ja sitten se vaan laitetaan kiinni. Eli tässä on mun öljy. Otetaan tästä. Tässä jää tää katkoviivat, et saa hyvin otettu tän tarran pois. Näin. Ja sit siitä tuli tän näkönen. Aika kiva.
Ja sitten mä teen saman tolle deodorantille. Ja samalla tekniikalla deodorantti. Laitetaan se tänne pois. Tässä sopii mennä aasinsiltana, nyt kun ollaan tässä sängyssä, niin kolmas joululahja oli mulle siis täysin ylläri. Ja se liittyy retkeilyautoon siksi, koska jos oot seurannut mua Instagramissa tai näillä aikaisemmilla videoilla, mä puhuin tosi paljon näistä pellavalakanoista, jotka mä hankin tänne retkeilyautoon. Ja vaikka mä päädyin ostamaan pellavamaailmasta nää tällaiset niin kuin ruosteen väriset pellavalakanat, mulla oli tosi pitkään toinenkin kilpakumppani, että mitkä lakanat mulla olisi ollut vaihtoehtoisesti tässä tilalla. Ja mä tulin siihen tulokseen, että väri meni edelleen ja sen takia mä valitsin nää. Mut mun kilpakumppani näille lakanoille oli Finlaysonin Jesus lakanat. Ja nää on siis pellavalakanat, jotka on värihämmätöntä pellavaa, joissa on 50 vuoden takuu. Joka kuulostaa aika hyvältä ja sen mä jossain vaiheessa on kotona varmaan puhunut siitä, että no, mä en nyt hommannut niitä retkeilyautoa, mutta ne olis kyllä ehkä kivat meille kotiinkin, kun meillä on siellä kiva semmonen boheemivalkoinen katos ja kaikkee. Että siihen sopisi tosi hyvin yhteen sellaiset pellavalakana. Ja sitten yllärinä sen lisäksi, että herra nikkaroi mulle ton laatikon jakajan, niin hän oli ostanut meille tällaiset Jesus pellava lakana Finlaysonilta. Ja täytyy kyllä sanoa, että vaikka nääkään lakanat ei ollut halvat, niin ne Jesus-lakanat on siis tuplahintaiset näihin nähden. Mutta siis joka pennin arvoset. Täytyy oikeasti ihan mainostaa. Mä olen vähän skeptinen siitä, kun siinä ei ole esimerkiksi mitä lakanois normaalisti on siellä jalkopäässä, että pysyy peitto pussilakanan sisällä, niin se on täysin avoin jalkopäästä, mistä mä olin vähän silleen skeptinen. Mutta se on tehty niin, että se on ekstra pitkä se kangas, jolloin se peitto jää varmasti sinne sisään. Ja mä en tiedä, johtuuko se siitä, vai johtuuko se pellavan laadusta vai mistä, mutta ne on lämpimimmät lakanat, joissa mä oon ikinä nukkunut. Ja siis mä palelen ihan sikahelposti. Mulla on villasukkien lisäksi tällä hetkellä siis kengät, jotka on rikki pohjasta, mutta siis kengät jalassa täällä retkeilyautossa. Ja voin kertoa, että mulla on kotona melkein niissä kuuma, kun yleensä mulla on kotona öisin aina kylmä. Ja mä luulen, että se on joko se pellavan laatu tai sitten tosiaan se pituus, koska kun mä palelen helposti, mä vedän peiton aina ihan kaulaan asti, joka tarkoittaa sitä, että mun jäi jalat helposti niin kun, silleen, että sinne jää jalkopäähän reikiin, mistä pääsee kylmä ilma sisään. Ja niin, no, sit mä palelen. Mutta koska ne Jesus-lakanat on ekstra pitkät, niin siinä ei ole sitä ongelmaa. Vaikka se peitto ei mene niin pitkälle, niin sä pystyt tekemään sellaisen buriton siitä peitosta sillä pussilakanalla. Ja siis ne on lämpimimmät lakanat, joissa mä oon ikinä nukkunut. Ja tuntuu hyvältä iholla ja kaikki. Mutta siis sen takia liittyen retkeilyautoon, että vaikka mä edelleen valitsisin nää, koska mä tykkään siitä, miltä nää näyttää värillisesti, niin jos kiinnostaa olla mahdollisimman lämmin, varsinkin jos harrastaa talviretkeilyautoilua, niin Jesus pellavalakanat on mun suositus. Mut joo. Halusin vain jakaa teille nämä joululahjat, koska niin kun, nämä on mun mielestä oikeasti hyviä ja hyödyllisiä juttuja tänne retkeilyautoon ja muutenkin. Joten mä halusin vaan tuoda teidän tietoon ja myöskin toi laatikonjakaja, koska mä en edes tiennyt, että tommosia on olemassa, joten se oli niin kun ihan mind-blowing. Mutta se tältä erää. Toivottavasti nautit tästä videosta. Muista painaa tästä alhaalta peukkua, jos tykkäät retkeilyauto sisällöstä ja laittaa myöskin kanava tilaukseen ja kellonkuvasta hälytykset päälle, niin ei mene sulta sitten ohi, kun seuraava video tulee. Mutta tältä erää mä sanon, että kiitos kun varusin näkemiin. Nähdään ensi videolla. Moikka moi!